Moikka! Eli tällä videolla katsotaan nyt LibreCalcin käytöstä ihan perusjuttuja. Ja LibreCalcihan nyt käytetään tietenkin tämän taulukkolaskentaohjelmaa, jota käytetään diagrammien laatimiseen. Ja toki tätä voi käyttää myös sitten biologiassa näiden perinnöllisyystehtävien niiden risteytysten tekemiseen. Mutta tässä nyt sitten lähemmin näistä diagrammeista. Ja tässä näette kaksi meidän nyt tehtävissä ollutta aineistoa, ja mä ajattelin, että mä tekisin ton merikotkan poikasmäärän ja sitten ne PCB-päästöt, koska se on nyt semmoinen, missä tulee niitä kaksi y-akselia tarvitaan. Eli ihan kuten aina, lähdetään valitsemaan tätä aineistoa ja valitaan vain ja ainoastaan ne ruudut, joissa on siis tietoa. Ja tässä nyt sitten, kun näissä tietyissä ruuduissa ei ole tietoa täällä näin, niin ne tietenkin täytyy myös valita kuitenkin. Ja sen jälkeen otetaan täältä lisää ja kaavio, tai sitten pikapainikkeesta lisää kaavio. Ja alkuun se ekaksi aina tarjoaa meille pylvästyyppiä. Kuten huomataan, niin se pylvästyyppi ei kuitenkaan ole nyt se, mitä haetaan. No, viivaan haetaan, mutta kuten huomataan, myöskään se viiva ei sitten ihan kerro meille sitä, mitä pitäisi. Toki säätämällä tästäkin voitaisiin ehkä saada hyvää, mutta mennään suoraan tuonne XY-hajontaan, se on kaikkein helpoin vaihtoehto, ja kannattaa ottaa toi pisteet ja viivat, jossa sitten yhdistää noin pisteet viivoillaan. Okei, no nyt näyttää jo paljon paremmalta. Jos haluatte, voitte laittaa tuon pyöristetyn viivan. Se pikkasen pyöristää tässä aineistossa, sillä nyt ei ollut suurta merkitystä. Hyvä. Liikutaan sitten tuohon kaavioelementteihin, jossa päässään lisäämään näitä otsikoita. Ja kuten silloin oppitunnilla katsottiin, niin tähän voidaan nyt laittaa merikotkien poikasmäärät vuosina 1970–2019 ja PCB-päästöt vuosina 1970–2013. Näin. Tietenkin tuosta tuli aika pitkä nyt, että jos olisi halunnut sen laittaa vaikka alaotsikoksi nuo PCB-päästöt, se olisi myös ollut ihan ok, mutta pidetään nyt siellä. Katsotaan, mitä se voidaan tehdä sille myöhemmin. No, sitten X-akselille tulee vuodet, ja sitten Y-akselille laitetaan se merikotkan poikasmäärä. Näin. Ja nyt tässä vaiheessa ei voida enempää tehdä. Painetaan valmis. Hyvä. Ja siirretään tämä meidän diagrammi tänne vähän keskemmälle. Nyt tietenkin tätä otsikkoa varmasti päästään tuosta muokkaamaan, mutta nyt ihan ekana meidän pitäisi saada tämä PCB-päästöt nyt tänne toissijaiselle y-akselille, ja se tapahtuu seuraavalla tavalla. Eli tuplaklikataan sitä arvosarjaa, eli tehdään se aktiiviseksi, ja siitä avautuu tämä arvosarjataulukko, ja vaihdetaan se tuonne toissijaiselle y-akselille. Hyvä, painetaan OK. Noin, ja nyt siellä on tämä oma arvoasteikkonsa sitten akselinsa tälle PCB-päästöille. Halutaan sinne saada nyt sitten nämä otsikko myös tälle toissijaiselle y-akselille, ja se tapahtuu painamalla hiiren oikeita näppäintä tässä tilanteessa, kun tämä diagrammi on aktiivisena, esimerkiksi tästä valkoisesta kohdasta. Jos teillä on touchpad käytössä, niin sitten 2 sormella touchpadista ja lisää otsikot. Näin. Ja vaihdetaan tälle toiselle, tai lisätään toissijaiselle y-akselille tuo PCB-päästöt. Ja nyt tietenkin tässä tilanteessa meillä pitäisi olla se yksikkö. Tämä unohtui oppitunnilla katsoa. Ja itse asiassa tässäkään nyt ei ole, että mikä tämä oli tämä yksikkö. Sitä
sitä ei nyt tässä aineistossa ei ole sanottu, mutta että jos se olisi teille sanottu, niin se teidän täytyisi sinne lisätä, että mikä se yksikkö on. Ja tämä on nyt kieltämättä vähän heikko tilanne, että siinä ei sitä yksikköä ole. Eli normaalisti teillä on se yksikkö, mitä se ikinä olisikaan, olisiko se kiloa tai mitä se on, niin se sinne pitäisi lisätä. Eli nyt jos mietitään, että se olisi se kiloa, niin voidaan mennä taas tuonne lisää otsikot ja laittaa sinne sulkuihin vaikka kilogrammaa. Näin. Niin nyt se menisi oikein. Hyvä. Mutta siinä nyt sitten tämä diagrammi ja ylppäreissä tietenkin otatte tästä kuvakaappauksen ja liitätte sinne vastaukseenne. Mutta nyt tässä tilanteessa tälle ei siis tehdä mitään muuta.